Mikä on se hitaan kasvun takana oleva piilosyy, jota emme oikein näe? Haastava kysymys. Usein korjaava toimenpide on laajempi työ. Ajatus. Voidaanko strategiasta tehdä piilosyyn poistaja vähemmän juhlallinen asia? Strategiassa pitää edelleen olla juju, esimerkiksi kolme fokusta, jotka parantaa kilpailuetua yhdessä. Mutta fokusten alle täsmennetään se työ, millä hitaan kasvun piilosyyt poistetaan. Strategia on aina voimassa vain toistaiseksi ja piilosyiden läpimurtohankkeita päivitetään sitä mukaan, kun tarvetta on. Strategian juju ei varmaan vaihdu usein, mutta toteutus on herkkää ja pitää seurata asiakkaiden tarpeita ja markkinatilannetta. Näin yhden sivun strategiasta tulee ketterä johtamisen työdokumentti. Mitä mieltä olet ajatuksesta?